2 ihmistä on ravintolassa tällä hetkellä. Straton pitää mun mielestä painaa semmonen niin 3,3 kiloa korkeintaan. Okei. No niin, nyt säkin saat kuulla. Tää on melkein salaisuus. Mielenkiintoinen laite. Tämähän on helpposoittoinen. Mä tykkään siitä, että soitin on helpposoittoinen. Joo. Tää on mun mielestä aika hyvä niin tavallaan semmoinen tietynlainen all-round kokonaisuus. Onko sä koskaan tehnyt oikeita töitä? Studio alkaisi pikkuhiljaa olla valmis. Oi paska. Tähänkö tää nyt kaatu tää homma? Mikä tämä on? Miten se liittyy hyttistudioon? Niin se soundi siis paranee. Okei. Sillä, että siihen tulee enemmän semmoista tavallaan niin napakkuutta. Joo. Ihan hirveästi ei dronella kuvailla tällä kertaa tätä laivalle siirtymistä. Marraskuun puoliväli on ylitetty ja on kyllä pimiää kuin mörön perseessä. Ensimmäinen ilta saatu päätökseen. Ihana laulaa, kun on semmonen hyvä olo sen edellisen laivareissun jälkeen. Nyt oli semmonen tanssiristeily, tanssimusiikkia lauloin koko illan. Valsseja mentiin paljon ja lopussa toivottiin vielä humppaa ja mummot tykkäsi ja minäkin tykkäsin. Nyt mä käyn syömässä ja sit mä jo aloitan tän mun studioprojektin, koska nyt on maanantai. Mä julkaisen aina perjantaisin uuden videon, niin myös ensi perjantaina, ja tarkoitus olisi jo torstaina saada se linkki Instagramiin. Ja siitä videosta puuttuu vielä ääniraita ja aion tehdä sen täällä hytissä sähkökitaralla, eli sen tekeminen alkaisi mahdollisesti jo tänään, viimeistään huomenna. Pakko sanoa, että tilaahan on hieman rajallisesti, mutta mä ajattelisin, että tohon voisi tulla se äänitysstudio, koska tuolla meikkipöydällä on toi videoeditointistudio. Täällä hyttiolosuhteissa on vähän semmonen ajatus, että tilaa ei ole ikinä liikaa, mutta sitä on aina tarpeeksi. Ruvetaan sitten järjestää. Pyykkipussi. Mulla on siis tällainen vanha 2012 vuoden MacBook Pro. Siinä on SSD-kovalevy tietenkin. En ole päivittänyt sitä enää vuosikausia. Kyllä siinä netti toimii silloin, mutta harvoin mä sitä netissä pidän. Mutta siinä on Logic. Sitten siinä on semmonen Wavesin plugarisetti. Mä en oikeastaan tarvi muuta. Varsinkin nyt mä oon menossa enempi ja enempi semmoseen äänitystyyliin, että mä äänitän mikrofonilla soittimia, joita mä soitan itse. Pyrin pois tommosesta niinku softa-synistä. Mutta ei muuta kuin isketään kone kiinni ja tuosta. Mulla on näitä koneita 2. Tää äänitysläppäri on merkattu tommosella rumputarralla. Tää on ihan, onkohan tää nyt sitten 3. generationin Focusritein 2i2. Mulla on tän saman valmistajan semmonen 8-kanavainen tuolla studiossa ja siihen semmonen ADAT-lisäpalikka, jolla olisi tarkoitus sitten rumpuja äänittää myöhemmin onnistuneesti. Studio alkaisi pikkuhiljaa olla valmis. Mullahan on siis myös oikeat kuulokkeet mukana ja sitten vielä 1 palikka. Tää on melkein salaisuus. En kerro mistä tämän olen saanut, mutta tuohon vahvistimeen liittyy tämmönen saman valmistajan Blue Box-niminen palikka. Tää on vähän niinku keinokuorma kautta tämmönen kaappimallinnusjuttu. Toi itse vahvistin on täysin analoginen, mutta tämän pitäisi nyt sitten toimia semmosena kaiutin simulaattorina. Kurkataan mitä täältä löytyy. Tämän käyttötarkoitus ei ole pelkästään tässä äänittämisjutussa. Mä jotenkin tykkään äänittää mikillä kaiutinta. Ja se Fat Cap, mikä mulla on siinä aikaisemmassa videossa, käypä katsomassa, niin sama mallinnus löytyy myös tästä. Voidaan myöhemmin vertailla, että kuinka lähellä ne on toisiaan. Mutta tässä on myös aika monta muuta kaiutinta ja otetaan ehkä pienet testit tästä sitten. Mielenkiintoinen laite.
Muuntajaa tässä muuten ei oo mukana. Voi paska. Tähänkö tää nyt kaatu tää homma? Onhan mulla varamuuntaja tuolla, mutta toimiiko se tähän? Mä oon monesti niittänyt mainetta semmosena varasuunnitelmamiehenä ja mun mielestä mulla pitäisi olla matkalaukussa yksi muuntaja siltä varalta, että jos ihan jotain fataalia käy, niin ja täältähän löytyy. Täällä on tämmönen selänlämmitysjuttu. Täällä on piilareita, täällä on kitaran kieliä. Täällä on 9 voltin muuntaja. Katsotaanpa syttyykö valo. Moment of truth. Syttyy. Kyllä se ainakin näyttäisi hyvältä. Kuunnellaan vähän, että kuuluuko hurinoita. Sitten luodaan uusi projekti ja monokanava. Noin. Pistetään se aktiiviseksi. Täältä löydään nyt ihan mahdollisimman tämmöiset niinku perusasetukset. Nyt mä testaan ihan ensin kuulokkeilla Saat sen autenttisen reaktion. Ääntä et välttämättä kuule, mutta minä kuulen. Ensin volat nolliin ja... Okei, sitten se selviää. Sitä sen ihan clean soundi. Aika hyvä. Joo, tiedän jo nyt, että tämä tulee olemaan aivan todella näppärä vehje. Kokeillaan vielä säröllä. On vakuuttavaa. Noniin, nyt säkin saat kuulla. Laitetaan tosta balansoitu lähtö. Toinen pää tonne. Naps. Noniin. Tältä se sit kuulostaa. Tässä on nyt siis puhdas kanava ja tube screamer. Nyt pelkkä puhdas kanava, delay ja toi... Ai että. Sitten käännetään pikkusen keskemmälle. Aivan todella hyvä. Tässä on Stack 1980. Sehän tässä on hyvä homma, että sit jos oikeasti äänettää kitaravalleja, niin voi tuplaukseen ottaa niin kuin toisen kaapin. Niin se kuulostaisi niin kuin tältä. Eli nyt mä jätän tän tähän, heitän iltateet ja käyn nukkumaan. Huomenna, kun mä aamulla herään ja käyn lounaalla, niin sit mä rupean äänittämään soundtrackia sille videolle, jonka voit siis jo käydä katsomassa. Se on julkaistu muutama viikko sitten. Hyvää yötä, nähdään aamulla. Huomenta. Nukuinpas jotenkin tosi hyvin. Pitkät yöunet. Mulla on kuukausipiilarit ja ne on siis yötä päivää päässä aina kuukauden tai 2. Aamuisen tietenkin varsinkin täällä hytissä, vaikka toi ilmankostutin nyt tuossa pauhaa, niin ne on aina vähän kuivat ja mä laitan ensin vähän silmätippuja ja vähän aikaa pyörin tässä sängyssä ennen kuin lähden liikkeelle. Katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Tosi iso osa näistä mun YouTube-videoista mä editoin tämän kaltaisessa ympäristössä. Eli nyt vaikka tässä
meikkauspeilin edessä. Tää onnistuu ihan hyvin, muistaa tehdä muutakin. Mulla on tämmönen hiiri, että mun käsi ei ole niin kuin näin. Tämmöisillä pienillä ergonomisilla ratkaisuilla mä koitan tästä hommasta tehdä niin kuin mukavampaa. Tällä videolla rakennetaan pedaalilauta. Tämä ei ole tutoriaali. Ja seuraava homma olisi tehdä tähän soundtrack. Oli tarkoitus ensin äänittää se tuolla studiossa, mutta kun mä en ehtinyt, koska piti lähteä töihin tänne laivalle. Pätkittäin katon, että mitä tähän tarvis ja sitten äänittelen. Mulla on oma tyyli, joka on muotoutunut noin 25 vuoden aikana tämmöiseksi kuin se nyt on. Mutta syy minkä takia mä just nyt päivitän tämän pedaalilaudan, niin liittyy vahvasti tähän laitteeseen. No niin, kokeillaan sitten. Joo. Se kuinka tässä lopulta kävi, niin käy katsomassa se video. Melkein kaikki mitä siellä kuuluu niin on äänitetty täällä hytissä. Nyt on aika pitää pieni tauko. Mä lähden moikkaamaan kavereita tonne humppapaariin. Terve. Sullahan on yleensä joku muovipussi ja sit sä vaan laitat, mutta nyt sulla on oikein tommonen laminoitu lauta. Joo, kyllä, mulla on aika laminoitu lauta. Mä ajattelin, että mä siirryn tähän nykyaikaan. No niin. Hyvin pienin askel. Joo, pojat jää sinne soittelemaan. Täytyy mennä myöhemmin vielä kuuntelemaan ja Tuomaksen kanssa vähän jutteleen kitaroista ja kitarakamoista. Ilman kostuttimesta on näköjään loppunut bensa. Täytyypä täyttää se. Ja näin lähti pedaalilauta-video kohti YouTuben avaruutta. Siinä meni yksi päivä. Koko aamun äänittelin noita... Otetaan taas valoja päälle. Koko aamun äänittelin noita kitaraosuuksia tohon ja kyllä siinä semmonen ehkä 5 tuntia meni tossa viimeistelyssä. Valmiin videon viimeistelyssä käytännössä. Mutta toivon, että se 5 tuntia taas aiheuttaa sen, että se video jaksettais katsoa kokonaan. Kun tämä video tulee julki, niin sen jo näkee, että miten se lähti leviämään vai ei. Tavoite on 1000 näyttökertaa. 5000 olisi jo ihan todella hyvin. Ja ajattelin Lehdon Tuomasta käydä aamulla vähän haastattelemassa. Se on semmonen kaveri, joka tietää kitaroista niin paljon, että voi kun saisi siitä murusen jaettua teille ja tietenkin itselleni myös. Tuo minä laitan nyt laukkuun. Katsotaan jossain vaiheessa myöhemmin tällä viikolla, että mikä tämä on, miten se liittyy hyttistudioon. Nyt lähdetään käymään Lehdon Tuomaksen hytissä. Tuomas on yksi tämän maan kovimpia kitaristeja ja jutellaan vähän kitaroista. Mä otan mukaan ton mun uuden Stratocasterin samalla. Tuomas saa arvioida, että mitä hän siitä tykkää. Halusin tulla Tuomaksen kanssa juttelemaan kitaroista. Mä oon Tuomakselta kysynyt aina, jos tulee kitaroiden kanssa jotain ongelmia tai soittamisen kanssa jotain ongelmia tai muuta. Niin mä oon itse semmonen kaveri, että koitan aina, että se olisi niinku vimosen päällä ja ammattilaisen säätämä. Ja silloin kun töihin lähdetään. Ja Tuomas on semmonen, että se huomaa muusikoiden netistä satasella jonkun kitaran ja sit se käy hakemassa sen ja lähtee laivalle viikoksi ja ottaa vähän hiekkapaperia ja ruuvimessilää mukaan. Ja sillain, niin sä oot muistaakseni artesaani myös. Joo, mä oon puusen artesaani yhdeltä ammatilta. Siitä on oikeastaan tullut se, että tuossa on tullut aina silloin tällöin korjattua jotain kitaroita ja vähän säädettyä itse niitä ja muuta vastaavaa. Mä oon tullut siihen tulokseen, että mä saan niin omaan käyttöön parhaiten säädetyt kitarat, kun mä itse säädän, koska mä tiedän tavallaan, miten mä sitä haluan niitä. Joo. Se on ollut aina ongelma mulle toi, kun vielä ammattilaiselle toi säädettäväksi, niin sit siinä on kumminkin kuin ongelma ja mä en pidä siitä. Niin. Sitten siinä on käynyt niin, että mä oon säätänyt nämä niin itse. On ne sitten jonkun mielestä huonoja, mutta mun mielestä hyviä. Herää kysymys, minkälainen on sitten sinun säädössä oleva kitara? Eli miten sä säädät niinku? Mähän tykkään oikeastaan siitä, että säädöt menee niin, että satulan päästä kielletty suhteellisen alhaalla. Eli tämähän on helpposoittoinen. Mä tykkään siitä, että soitin on helpposoittoinen. Että siinä ei tarvitse käyttää ihan hirveän paljon niin energiaa tavallaan siihen niin soittomukavuuteen. Niin siinä on oikeastaan se lähtökohta. Setappihan mulla on yleensä suhteellisen matala.
Mutta kumminkin nyt sen verran korkea, ettei kielet niin särise käytännössä. Ja tämä Stratocasteri, tämä on alun pitäen ollut tämmöinen niin Japanin Stratocasteri vuodet jostain 95, niin 62 vuoden kopio. Mutta sitten niin mä en tykännyt siitä kaulasta, niin mä myin sen pois ja mä ostin tämmöisen Eric Johnson 2008 vuoden kaulan tähän jossain kohtaa. Tämä on erittäin hyvä. Tämmöinen Quaterzone. Mä tykkään oikeastaan tuosta Fiftarin niin sahauksesta, että kitaran noi kaulan syyt menee ihan suoraan. Mun mielestä se vaan soi silloin paremmin ja se kokonaisuus nivoutuu silleen niin yhteen. Totta kai siihen vaikuttaa myös, että minkälainen podi on, mutta tässä muuten oikeastaan ihan niin perus japsitalla, mikä tässä olikin, ja siinä on myös toi orkkismikki, mikä toimii oikeastaan aika hyvin noissa niin perus, sanotaan kasarityyppisissä säröissä ja näissä. Sitten mulla on toi keskimikki on vuonna 1970, niin kuin ihan jenkki orkkismikki, kun mä oon aina pitänyt tuosta Henrik Soundista, niin tosta saa vähän tavallaan semmoista vintage-klangia niin tuohon, ja sitten se on ihan perus Tex-Mex tuossa kaulassa. Tämä on mun mielestä aika hyvä niin tavallaan semmoinen tietynlainen all-round-kokonaisuus. Kuinka paljon sä käytät nimenomaan näitä väliasentoja? Kyllä mä käytän väliasentoa, joo, siis vaikka jossain Claptonissa. Niin. Ja sitten tämäkin on ihan hauska, tämä tavallaan vähän tummempi väliasento, että se toimii jossain silloin. Sitä mä käytän oikeastaan aika vähän. Okay. Mä käytän niitä oikeastaan keskimikkiä ja sitten kirkkaampaa väliasentoa on plus tallamikkiä. Joo. Okay. Sitten tietenkin jos soittaa jotain vähän bluesimpaa, niin kaulamikkiä, mutta se vähän vaihtelee aina niin tilanteen mukaan. Mutta tämä on tämmöinen niin hyvä yleiskitara. Joo. Sitten tämä on tämmöinen sopivan köykäinen, että ihan hirveän painava. Että Straton pitää mun mielestä painaa semmoinen niin 3,3 kiloa korkeintaan. Okei. Voisin nyt, kun tässä on tämä Strato-aihe, tämä on melkein Amerikan Strato, kun tässä lukee Gibson USA. Gibsonin laukkuja kaikki. On se ehkä pikkusen raskaampi. On tämä vähän raskaampi, joo. Ja tämä on nyt ihan, onko tämä tämmöinen Meksiko Fenderi, joo. Joo. Mehän tykätään samasta väristä. Kyllä mustaa niin kuin mustaa. Mä ostin siis kuukauden sisällä 2 Meksiko Stratoa. Toinen oli musta ja toinen oli musta. Joo. Silloin kun näitä niin 60-luvullakin tehtiin, niin täällähän on täällä allahan on tämmöinen niin pikkuinen joku paperinpalanen tässä. Joo. Ihan kaulan päästä tai sitten tommonen niin kuin sanotaan joku tonninen vesihema paperinpalanen. Niin se soundi siis paranee. Okei. Sillä, että siihen tulee enemmän semmoista tavallaan niin napakkuutta. Joo. Se on aika jännä juttu, vaikka sitä ei monikaan ehkä usko, mutta niin kannattaa kokeilla. Okei. Mä teen nimittäin siis aina niin. Ja podin ja tonnen väliin. Siis kaulan podin väliin tänne kaulataskuun. Just. Sinne tulee semmoinen joku niin tämmöinen niin sanotaan niin sentin levyinen paperinpala tai sitten tämmöinen niin vesihämmäpaperi. Joo. Niin sehän on vanhoista Stratoissa aina semmoinen. Se tekee siihen soundiin semmoisen tietyn niin hienon tavallaan sen Strato-soundin mun mielestä enemmän. Kun mähän on niin itse myöskin tämmöistä niin vintage-klangia. Just. Mun mielestä niin se on pakko aina olla siellä. Joo. Muuten se ei välttämättä toimi niin hyvin. Mulla on siis nyt se toinen, siinä on Hot Railsit sekä tallassa että kaulassa, siis humppari. Ja se on aika heavy, mutta toisaalta se on sitten taas semmoinen, se oli Expressillä viimeksi 4 päivää soitin sillä niin kuin kaikki. Ja mukava soittaa, eihän se niin kuin Stratocasterilta sillä kuulosta, mutta... Joo, no, mutta toisaalta niin Strato-soundi ihan monenlaista. Se on tavallaan vähän siitäkin, että mitä sä niin haet sitten Stratolta, niin. Että haluatko soittaa vähän raskaammalla soundilla vai raskaampaa musaa vai niin haetko perinteisempää. Joo. Ja mulla on oikeastaan nyt tässä kitarassa silleen, että täällä voi nyt syöttää myös niin Iron Maiden, niin toimii aika hyvin toi tallamikki myös tuohon särökamaan sillain, että... Joo. Yksi juttu, mistä mä tykkään niin kuin sinussa, on se, että kun itsekin on aina vähän koettanut mennä sillain, että etsii niin kuin soundi edellä ja soitettavuus edellä ja näin, että ei välttämättä aina, että jos mä nyt ostan Martinin, niin sitten se on automaattisesti hyvä Gibsonin ja, niin. Ja se, että sä ostat muusikoiden netistä jonkun, mikä joku on menossa tyyliin roskikseen ja sitten soittelet sillä, niin sä tunnistat sen soittimen sieltä. Ja joo, no mä oon tullut siihen tulokseen, että mä saan parhaan soittimen sillä, kun mä niinku itse tavallaan duunaan sen. Siis mulla on ollut niinku 10 Stratocastereita, monenlaisia, sitten Claptonin signatureja ja Jeff Beck signatureja ja kaikkea muuta vastaavaa. Mutta sitten kumminkin siinä on aina ollut se fiilis, niistä niinku tavallaan puuttuu jotain. Et se on tavallaan niinku ollut ihan hyvä, mutta sitten siinä on kumminkin ollut semmoinen joku ongelma, mistä mä tykkään. Mutta ehkä ne on niinku korvien välissä olevia asioita silleen. Mutta mun mielestä, kun mä nyt jossain vaiheessa duunasin tuon mikkityksen ja tavallaan tämän kokonaisuuden, niin mä olen tuohon tyytyväinen. Et siinä on tavallaan kaikki, mitä mä niinku haluan. Mä haluan kumminkin taas henkkohta semmoisen kitaran, mikä on monipuolinen. Koska mä soitan niin monenlaista musaa, niin se pitää olla tämmöinen yleiskitara, mitä voi käyttää monessa eri asiassa. Joo. Sulla on täällä toinenkin kitara. Joo, mä ostin kerran tommosen Maisonin, kun satuin silleen kanssa halvalla saamaan. Niin, sitten tuolta muusikoinnin.netistä. Mutta se on kyllä osoittautunut hyväksi kitaraksi sillä, että siinä on niinku Gibsonitakin omistanut ja muuta, niin tää on tämmönen 80-luvun lopun 3-3 Femma
kopio, eli tää on ihan pulttikaulainen, mutta tää mun mielestä toimii erittäin hyvin. Siis ihan tehtaan mikityksellä. Ja mähän soitan tällä, mä laitoin siihen nyt itse asiassa hiotun setin, eli siinä on tuomastakin 12 settiä. Kun mähän käytän tätä nyt lähinnä sit silleen ihan kaulamikki-asioissa, että lähinnä swingissä, taikka jos mä soitan esimerkiksi tämmöistä iskelmätanssimusa keikkaa, niin sitten niinku tangoissa ja muissa, niin siihen se sopii hyvin. Ja totta kai tommonen niinku Fiftari Chuck Berry-osasta, niin tähän toimii myös siinä aika hyvin. Joo. No niin yleisesti ottaen. Tässä on yllättävän hyvä tämä akustinenkin soundi, että tää on niinku, tämän aikakauden näissä kopiokitaroissa tämä laatu oli hyvä. Ja sitäkin on tehty aika pienellä pajalla silloin, niin tästä tuli mikään suuri merkki. Joo. Onko sulla sellainen paksu plektra taas? Joo, mä käytän 2 millin plekuja itse, tämmöistä Dunlopia. Joo, no niin. Tää on aika hyvä tämmönen yleispleku. Ja aika usein soitan vielä tuolla niinku pyöreillä päällä, että riippuu aina vähän mitä soundia hakee. Niin. Onko sulla kretsejä ollut koskaan? Joo, mulla on ollut yksi kretsi itse asiassa, mutta mä en edes muista mikä se malli oli. Mutta se oli ihan hyvä kitara. Mulla oli itellä siis, ensin hommasin joskus semmoisen Harley Bentonin semmoisen jatsiluotan ja siitä mä en sit oikein tykännyt, heivasin sen pois ja ajattelin, että joskus semmoinen kretsi olisi kiva. Ja sitten olin yksissä bileissä kerran keikalla ja siellä roikkui seinällä semmoinen, että onpa hieno kretsi. Ja sitten, joo, se on myytävänä ja otatko? Ja että otan. Ja varmaan vuoden mä sillä soittelin siis kaikki sähkiskeikat. Että se huono puoli on sitten se, kun siinä loppuu tavallaan se kaula kesken ja onhan se vähän kiertoherkkä sitten isommilla geineillä. Mutta... Joo, mutta se vähän riippuu, että mihin sitä käyttää. Niin. Kretsihän on kuitenkin tämmöinen, niin jos ajattelee Brian Setzeriin, niin sehän on aivan loistava kitara siihen sen tyyppisen meininkiä ja rockabiliin. Mutta tokihan sillä voi soittaa monta muutakin tyylilajia, että eihän se siitä kiinni ole. Ja kretsi on hieno soitin kyllä, että ei se... Joo. Ehkä mä ostin vielä kretsi jossain vaiheessa. Joo. Sitten siinä on kuitenkin Pixbyn kampi, niin se olisi aika makea tavallaan, että sillä voi tehdä vähän erilaisia asioita. Joo, siis se huojuu ihan omalla tavallaan, että siitä mä niinku tykkään eniten siinä. Joo, ja pitää ottaa joskus tämmöinen testikierros tässä. Joo. Vertaillaan vähän, että miten nämä toimii. Joko sä oot sen talon rakentanut? Mitäs onko sä? Niin. Voisi tehdä ihan niinku videon siitä, voisin tulla käymään ja ottaa pari kitaraa mukaan ja vaikka sen uuden vahvistimen. Niin, voisi vertailla erilaisen soundia, että miten tavallaan se kitaran niin ominaissoundi toimii missäkin kitarassa ja mikeissä. Tuomas on tehnyt paljon myös omaa musiikkia. Mikäs se oli se viimeisen kitaralevyn nimi? Inner Peace, joo. Joo, siinä mä soittelin tämmöistä vähän, tai yritin hakea vähän tuommoista, niin mikäs tää soitin nyt on? Vähän harpputyyppistä kitarointia itse asiassa akustisen kitaran kanssa. Siis siinä on käytetty tämmöisiä niin avoasteikkoja ja avosointuja erilaista asemista soitettuna. Että kannattaa käydä tsekkaamassa. Käydään vielä tsekkaamassa sun pedaalilautaa, koska pedaalilautahan kiinnostaa. Täällä on Tuomaksen pedaalilauta. Toi on vissiin jousikaiku. Se on tämmönen Fenderin vuoden 1963 kaikutankin kopio käytännössä. Joo. Ei se ihan niinku originaalia aja kyllä, mutta kyllä se nyt silleen toimii suhteellisen ok. Tää on tämmönen perussetti, mitä mä oon käyttänyt. Mähän säädän näitä niinku säröjä ja kaikkea muita sitä aina biisin mukaan lennosta. Just. Mullahan menee sille, että niinku ekana signaali tulee sisään täältä, sit se menee rättiin ja sit mennään tänne niinku tremolo ja koorus ja sit mennään tähän boostiin. Sit kaikuun ja sit täältä kaiut mennään dilsoihin ja sieltä tänne näin. Sulla on 2 delaytä. Mähän käytän tätä Nemesis delayt silleen, että sehän on aika monipuolinen, siinä on vähän kaiken näköistä niinku näkyy täältä. Joo. Mä oon käyttänyt aika paljon reversiä tossa ja tästä mä niinku käytän ihan sekä delaytä että ekoa. Jos mä soitan vaikka rautalankaa, niin mä käytän ekopuolta ja sitten vähän popimispiisistä taas sitten ihan perus tavallaan digitaalidileitä. Mutta ja sitten myös niinku tästä, kun tossahan on kumminkin tuo tap-tempo. Tähän menee nyt Deluxe Reverb Ampiin. Tää on laivan oma Fenderi, eli mähän käytän täällä, jos mä laivalla on keikalla, niin ihan nyt mitä vahvistimia löytyy. Että mähän teen käytännössä niinku puhtaaseen soundiin, mä sekoitan noilla efeteille sen. Siinä on niinku peruspuhdas soundi, mihin mä käytän sitten omat säröt ja muut. Joo. Siinä niin oikeastaan soundihan muodostuu siitä, että mä en oikeastaan käytä ollenkaan niin vahvisti omia säröjä. No toi on ollut mulla yleensä aikaisemmin kanssa se ajatus, että kaikki on niin kuin laudassa. Sitten mä lähdin siihen mallintavaan hommaan ja sitten meni hommat hankalaksi. Ja, just, ja nyt mä mietin, että mä hommaan niin kuin vahvistimen, että mä haluan kuitenkin, että se soundi olisi niin kuin about samanlainen aina, ettei tarvitse säätää mitään. Ja sitten mä päädyin siihen Blue Guitar amppiin, mikä on niin kuin suoraan laudassa. Joo, se olisi ihan mielenkiintoinen vähän kokeilla, että miten se toimii sun kanssa jossain kohtaa. Joo. Tässä on Jarkko. Hei. Sä oot vaan Jarkko, sua ei saa Jakeksi sanoa. Siinä menee äkkiä sitten sekaisin isä ja poika. Niin, Jarkko on siis Jakeniskan poika.
te soitatte paljon myös kimpassa. Kyllä, aika paljon tulee tehtyä isän kanssa. Mulla on jäänyt mieleen semmonen yksi paluumatka Ahvenanmaalta Turkuun, kun te olitte ollut Galaksin viimeisellä reissulla ja mä olin Prinsessillä pubissa ja te olitte Maarianhaminassa sitten jääneet pois ja Prinsessillä takaisin Turkuun. Ja sulla oli semmonen kimaltava hattu päässä ja jalkapaketissa. Se oli sitä aikaa. Katsoin, että siinä on kyllä niin isä ja poika oikein vimosen päälle. Onko teidänkin sillä, että kun sovitaan, että vartin yli ootte, niin saat 10 yli ja muut tulee sitten puolelta? Se on just näin. Joo. Onko se aina? Ei, kyllä mä yleensä, mä oon aika tarkka ite näistä aikatauluista. Joo. Dani on nykyään sillä kanssa, että se tulee aina minuuttia vaille Joo. lavalle. Paitsi kerran oli hissijumissa, niin se myöhästyi 5 minuuttia. Tuli ihan, anteeksi, hissi oli myöhässä. Joo. Sillain. Ja te jatkatte tästä sitten? Me mennään tästä nyt sitten Expressille ja ollaan siellä sunnuntaihin asti, eli huomenna aloitetaan siellä sitten kansan viihdyttäminen. Kauan sä oot soittanut kiippareita? Onko sä koskaan tehnyt oikeita töitä? Olen ollut työhaastattelussa joskus, mutta en kyllä taida olla. Mä oon soittanut kiippareita varmaan nyt 18 vuotta. Se on aika hyvin, kun sä oot 22 vuotta. Mä soitin alun perin siis rumpuja. Se oli vähän tylsää Valkeakoskella soittaa rumpuja ja laulaa, kun ei ollut oikein semmoisia soittokavereita hirveästi. Niin ja varsinkin kun sun isäskin soittaa rumpuja, niin innoittava lähteä tanssikeikalle, kun on 2 rumpua. Joo, mä innostuin sitten piano. Mutta sillä lailla, meillä on tämmöistä yhteistä taustaa sun kanssa, kun säkin oot soittanut rumpuja. Niin, oonhan mä monta kuukautta jo. Ei, mutta siis sähän olet, eikö sä joskus niinku... Oon mä siis soittanut en mä sitä koskaan ole sillain niinku... En mä oikeastaan kitaran soittoakaan koskaan varsinaisesti harrastanut tai treenannut. Ja. Mä oon vaan aina soitellut. Sitten muuten saisiko tuosta roudausvalot? Noin. No mä en tiedä paraniko tää sillä. Mutta siis just tuossa puhuttiin Tuomaksen kanssa messissä, kun se sanoi, että ei oikein hyvä missään. Tuomaksen suusta se kuulostaa vähän kornilta, mutta tarkoitti myös sitä, että tykkää eri musiikkityylejä vähän kokeilla ja kaikkea. Ja ihan ensin mä oon varmaan soitellut koskettimia silloin ihan lapsena ja sitten kitaraa ja rumpuja. Mutta vähän sellainen tarvelähtöisesti. Mä tykkäsin äänitellä kaikkia demoja, niin sitten mä neliraiturilla aina sitten äänitin itse, kun soitin mielestäni paremmin kaikki kuin kaverit. Niin nyt tein aina demot sillä, että mä soitin itse kaikki soittimet. Ja sitten niin pitkään aina soitin, että olin niinku itse tyytyväinen siihen. Ja en mä kokenut rumpujen soittoakin niinku treenata sillä niinku klikin kanssa. Jaksoin 2 iltaa ja sitten TikTok-live pyörimään ja ihmiset toivoo biisejä. Toi sanoi, Peltola Henkka sanoi, että soittamalla oppii soittamaan ja treenaamalla oppii treenaamaan. Niin. Se on ihan totta. Kyllä vaikka olen käynyt konsan ja valmistunutkin, mutta kyllä mä oon eniten oppinut keikkailemalla. Että niin. Soittamalla biisejä, kaikenlaisia biisejä, niin silloin sitä oppii. Niin. Varsinkin jos pääsee soittamaan vielä hyvien soittajien kanssa. Niillä on paljon opittavaa aina. Kyllä, mä oon niin samaa mieltä. Mä oon just tossa sen Danin kanssa nyt soitellut muutaman vuoden. Aina kun on jonkun kanssa soittanut, niin se on melkein ollut Dani ollut siellä sitten aina. Sitten sieltä mä aina viikon mietin, mikä vittu toi on toi soitto tuolla. Aina koita ääni kerrallaan selvitä. Mennään taas se biisi. Sitten mä aina luovutan, mikä tää on tää soitto? No se on tämmönen soitto. Se on se James Bond-soitto. Sitten seuraavat lupaviikko, niin joka biisiin koittaa istuttaa se jännän soinnu. Luppakorva ei aina arvosta sitä. Mä ajoin kesällä parran pois kokonaan ja ajattelin, että kasvatan pitkän ja tuuhean parran ja laitan sen letille. Ja nyt mulla on semmonen olo, että en mä jaksa. Jotenkin tää on tämmönen ja aina ihan miten sattuu. Ja ajattelin, että leikataanpas vähän partaa seuraavaksi. Pedaalilauta mulla on yleensä aina yötkin lavalla, mutta se on lukossa. Joskus myös kettingillä köytetty niin kuin laivan rakenteisiin. Mutta ensin katsotaan kuvakulma, sellainen, että ei näy yleisöä tähän live-kuvaan. Tämmöistä sisältöä mulla tulee TikTokissa. Tosta live päälle, asetukset, yleisöasetukset.
valmis. Kello on 10 minuutin päästä alkaa. Mä käyn hakeen tuolta tiskiltä soodavettä. Otan verokan tässä vaiheessa ja sit avataan verhot ja sitten voi keikka alkaa. Täällä on muutama sitruuna ja appelsiini ja kaiken kruunaa tämmönen pore-tabletti. Menetkö sinne? Noin. Ja sitten pistämme livet pyörimään. Käyntikortteja olisi voinut ottaa lisääkin. 2 ihmistä on ravintolassa tällä hetkellä. Dave Lindholmia toivottiin, joten Davella lähdetään liikkeelle. No niin, siellä TikTok-live pyörii, kampaus huomattu. Mä tänään katsoin peiliin aamulla ja mietin, että pitäisiköhän keksiä jotain uutta ja ihmeellistä. Sitten mä ajattelin, että mä teen tämmöset letit. Mietin hetken aikaa, että onko vähän liian tyttömäistä ja sitten mä mietin, että on. Mutta toisaalta kyllä yksi lettikin on. Korvikset, pitkä tukka, lyhyt pinna. Näin se menee. Joo. Mitäs te haluaisitte juoda? Ei kun kuulla. Elvistä. For my darling, I love you. Kiitos. Kiltit lapset, kirkas silmät, silkolapset. Käypä tänne, emme pelkää. Antaa sulle selkää. Mitäs me sitten keksittäis? Juisea tai jotain. Sano jotain, näin katveessa sotain. Niin pääsen lähemmäksi elämään. Kiitos. Se oli pyhä toimitus. Ne lapset laulaa, joulun tähti on ehdoton. Sika. Everybody. Rai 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 rai. Lämmin kiitos. Jos en ihan väärin muista, niin siellä on Pam Feet Ella vielä tuolla Voguessa. Eli jos haluaa livemusiikkihommia nautiskella, niin ei muuta kuin muutama olut siitä mukaan ja sinne. Mukavaa joulun alusaikaa kaikille ja nähdään taas. Hei hei! Kiitos! Kiitos paljon teille! No niin, kiitos hei sinne taas teille ja illalla jatkuu 9:30. Viikonlopun aikataulut on sitten taas vähän erilaiset. Niistä mä laittelen tonne Instastoreihin sitten lähempänä viestiä. Hei hei! Mulla tää sisällön tuottaminen on jatkuvaa kompromissien tekemistä ja vähän rimaa alittamistakin osittain. Mä nyt tässä parhaillaan editoin Roope Niemisen haastatteluvideota, mikä siis käsittelee rumpujen soittoa ja muuta. Ja kun olisi tajunnut vähän aikaisemmin, niin olisi voinut äänittää siihen rummuttelua tai vaikka pyytää Roopea äänittelemään rummuttelua, mutta koska aikataulu on se, että se pitäisi olla ensi viikon perjantaina netissä ja näin, niin mä haluaisin saada sen nyt valmiiksi. Joten tehdään siihen soundtrack täällä hytissä. Ihannetilanne olisi tietenkin ollut se, että tähän olisi saanut tosiaan Roopen soittamia rumpuja, tai nyt ainakin vähintään akustisia rumpuja, mutta kaikista huonoin ajatus on mun mielestä se, että siinä soittaa akustisia rumpuja joku ihan muu ihminen kuin Roope tai minä. Joten mä nyt teen sellainen, että mulla on tässä läppärillä tämmönen iäikuinen rumpusofta, jolla mä oon siis tehnyt 10 vuotta rumpuja kaikkiin biiseihin, mitä mä oon itse demotellut.
tehdään sillä semmonen yksinkertainen rumpuluuppi, mitä voidaan käyttää tuossa jaksossa. Pistetään täältä suoraan Software Instrument. AU Instruments XLN Audio Addictive Drums 2 ja ihan stereoraita. Kas näin. TikTok-tähti Marcelino antoi minulle joululahjaksi tällaisen M-Audion MIDI-kontrollerin, mitä en ole kertaakaan vielä testannut. Se mitä tällä pystyy tekemään, niin tällä pystyy noita softa-instrumentteja soittamaan, eli rumpuja ja viuluja ja mitä nyt ikinä sitten tuolta tietokoneelta löytyykään. Kokeillaan toimiiko. Kyllä, sieltä kuuluu ääni. Tämän pystyisi tietenkin tekemään ihan hiirellä klikkailemalla, mutta mä teen nyt sillä lailla, että mä soitan näillä koskettimilla tuohon klikkiin vähän tuommoista ihan perus jotain biittityyppistä. Sitten kvantisoin sen, pistetään tää mikki tuohon lähemmäksi konetta, missä kahden kaiuttimet on. Vaikka tonne. Noin. Tässä MIDI-hommassa on se hyvä puoli, että nyt kun tuossa tuli vähän virheitä ja se ei ole ihan gridissä, niin nämä kaikki asiat pystytään korjaamaan jälkikäteen. Tästä nyt kun avataan tämä, mitä äsken tapahtui, niin se on kaikki täällä. Näin. Kuunnellaan. Kvantisoidaan se. Noin. Sitten mä otan tosta tahdin tai 2 ja tein siitä semmoisen pidemmän loopin, jota voi sitten ajaa tonne dokumentin taustalle. Lopputuloksen kuulet viime perjantaina julkaistulta videolta, jossa haastattelussa siis Portion Boysin rumpali Roope Nieminen. Lopputulos kuulostaa tältä. Sitten vaan valitaan tosta toi eksportattava alue. Tämä sitten Google Driveen ja sieltä tuohon toiselle koneelle ja sieltä siihen videoprojektiin. Bändikästä tätä puheeksi. Tää on semmonen sunnuntai-päivä. Viikonloppu on ollut aivan tosi raskas. Siis mitään sen kummempaa ei oo muuta kuin että yleisömäärä ja jotenkin tommonen niinku vaativuus on ollut todella suurta. Kaikki energia ja voimat on mennyt niinku siihen työhön keskittymiseen ja siitä palautumiseen. Kameraan en ole koskenut parin päivää ollenkaan. Se mitä tein nyt, niin kaivoin tuolta laukun pohjalta tämmösen treenipädin, rumpukapulat ja vanhan kunnon vanhan metronomin. Ajattelin vähän tehdä tämmösiä harjoituksia, koska parin viikon päästä on mulla ensimmäinen keikka rumpalina. Yllättävän vaikeaa tehdä vasemmalla kädellä samat asiat kuin oikealla kädellä, eli heikommalla kädellä. Nyt on laiva vaihtunut ja ollaan tiistai-illassa. Oli todella raskas toi Grace-viikko. Huomasin, että siis se esiintyminen ja siihen keskittyminen ja siitä palautuminen on niin kokonaisvaltaista, että ihan suosiolla päätin pitää tavallaan tämmöiset niin kuin vähemmän olennaiset hommat tauolla. Eli en oikeastaan editoinut sitten enää mitään enkä kuvannut viime viikolla. Kohta jatketaan tosta. Tehdään yksi toinen video semmoisesta aiheesta, mistä mä oon pitkään meinannut tehdä video. Eli myöhemmin tälle kanavalle tulee video
jossa mä annan vinkkejä laivakeikkailuun aloittelijoille tai ensikertalaisille. Nyt on itsenäisyyspäivä, 6. päivä joulukuuta 2025 eli lauantai. Huomaan, että olen hieman väsynyt ja avataan tätä asiaa hieman statistiikan kautta eli numeroina. Muusikon töissä tämä on vuoden 187. keikka. Siitä kun noin 10 laivaviikkoa on ollut sillä tavalla, että työpäivät jakautuu 7 keikkaa jakautuu 8 päivälle, niin noin 200 työpäivää on tänä vuonna mennyt yhteensä laivakeikoilla ja maakeikoilla. Yövuoroja mä oon tehnyt tänä vuonna 22. Mulla siis silloin kesällä toi selkä jumahti ja sen jälkeen en sitten tehnytkään muuta kuin nyt yhden yövuoron tuossa marraskuun lopulla. Pitkiä videoita on tehnyt tänä vuonna 22 kappaletta ja niistä 20 kesäkuun jälkeen, eli aika paljon on nähnyt vaivaa sen eteen. Mä laskin, että yhteen videoon kuluu aikaa noin 4 työpäivän verran, jos työpäivä kestää 8 tuntia. Se on karkea arvio, se menee välillä reippaasti yli, välillä saattaa päästä ehkä vähän allekin, jos on semmoinen aihevideo. Tästä kun lasketaan yhteensä, niin työpäiviä tänä vuonna on ollut noin 300. Eli semmosia vapaapäiväkaltaisia voisi ajatella, että noin kerran viikossa, mikä on mun mielestä ihan hyvin kuitenkin. Mutta työmäärä on ollut aika kova ja ensi vuonna sitä täytyy vähän järkeistää ja tehostaa muutamilta osin. Mutta pyrkimys on ainakin kevääseen asti jatkaa näiden videoiden tekemistä kerta viikkoon. Mulla on yksi uusi suunnitelma tämän YouTube-sisällön suhteen ja mä palaan siihen myöhemmin. Jos tykkäät tästä sisällöstä, niin ota kanava tilaukseen, jätä kommenttia, peukaloja ja kaikkea semmoista. Seuraavaan videoon.